Viimeinen yö Assyllä. Mennään katsomaan, onko tyynyt hyvin. Tässä nähdään selvä fakta, että kannattaa nukkua Assyllä. Lanitus menee paremmin. Oliks tyyny hyvin? No olis jo aika hyvin. Näetkö sä jotain unia? Eh. Kiitos. Onks tyyny ollut hyvin Assyjaa? Joo. Onks tullut nukuttua kuin paljon tänään aika? Pari tuntia silloin tällä, kun rupeaa tarpeeksi asettaa. Oot sä ollut samalla silmillä koko ajan? En. Oot sä mitä mieltä tästä Assyn nukkumisesta? On se ihan tarpeellista. Kiitos. Morjesta. Onks sä menossa nukkumaan? Joo. Kuinka paljon sä oot nukkunut koko tapahtumaan ajan? 10 tuntia. Suosittelisitko kaverilla? No, ei. Mut hei, mukavaa unia teille molemmille ja mahtavaa lopputapahtumaa. Oot sä kuinka paljon nukkunut Assyllä? Varmaan 10 tuntia. Suosittelisitko? Nukkumista, joo. Paljon on tullut nukuttu? Mitäs me ollaan nukuttu? Tain 10 tuntia. Aiotko vielä mennä nukkumaan tänään? Varmaan. Ehkä. Jos jaksaa. Kiitos. Siis täällä on niin pimeätä, että mä en niinku, jos mulla olisi kelloa, niin mä en niinku tietäis mitä täällä on. Päriseks? Ei. Tiedätkö mitä kelloa? Ei. Asenne on kohillaan hei. Kiitoksia. Mennäis vaan kysyä, että onks tyyny hyvin? On tyyny hyvin. Kiitos. Onks tullut nukuttu? Ei tänään. Kello on jotain 5:30. Ei puoli. Mitä kello on? Puoli viisi. Suosittelisitko nukkumista kaikilla? Kyllä mä ehkä suosittelisin. Mä menen kotiin nukkumaan 6:00. Onks pärissy? Ehkä vähän. Onko tullut juotu energiajuomia? Totta kai. Kiitoksia hei. Jos et kattois kelloa, niin tietäisit sä mitä se on? 4:30. Varmaan. Päriseeks? Ei. Vedellä mennä. Kova vaihtoehto. Kiitos sulle. Tää näyttää semmoset kaverilta, että se on ollut tää niinku koko tapahtumaan ja samoin silmillä. Oot sä nukkunut yhtään? Kyllä on tullut nukuttua vähän joka välissä. Vähän vaan nää yöradiohommat välillä velottaa sen verran, että nukkuminen tapahtuu tommoseen normaaliin laniaikaan päivisiin. Osaisitko sanoa, jos katsot tätä salia, mutta et kello, et mitä kelloa tällä hetkellä ulkomaailma? Kai se jotain 3 pinnassa rupeaa olemaan varmaan vähän päälle. Voisi sanoa, että me lähestytään tällä hetkellä niin 5. No sitten, se on just niin. Tai että aurinko on koko ajan niin ulkona ylhäällä. En oo kyllä miettinyt noin pitkälle, mutta näin varmaan on. Suosittelisit siis nukkumista Assyn? Kyllä, sen verran monta vuotta täällä on tullut käytyä ja junnumpana tuli joka kerta kokeiltu, että olisi nukkumatta vaikka pari yötä, mutta ei se oikein, ei ole kannattava. Siinä se kuulitte. Kyllä kande nukkuu. Tiedät sä, että tavallisella ihmisellä on semmonen 8 tuntia hyvä yöune per päivä. Joo. Totta kai lanit on eri asia, mutta hei, viimeinen ja vaikein kysymys. Päriseekö? Ehkä vähän. Kova, kiitos. Hei, me ollaan nyt katsottu, että kuinka paljon tuolla porukka nukkuu ja nuokkuu ja meillä on tässä ensimmäinen virkeä henkilö. Paljon on tullut nukuttu? About 6 tuntia. Aika silleen todella terveellisesti tullut. Se on 2 kertaa vuodessa, on pakko aina valvoa. Sit voi koton nukkua 2 päivää putkeen. Tuo on hyvä vaihtoehto. Hei, mitä sä haluaisit sanoa meidän kaikille katsojille? Tulkaa Assemblylle, jos te ette ole täällä käynyt. Täällä on hauskaa. Ja muistakaa nukkuu. Älkää. Kiitos hei sulle ja muistakaa nukkuu. Niin. Mitä sä kysyt? On kumminkin ajantasu. Se käy jo. Hei. Joo. Mitä kelloa? En mä tiedä. Täytyy mennä kysyä ihmisiltä. Paitsi me oltiin jo. Ota alusta.